Tervetuloa Katekismuksen verkkokurssille. Minun nimeni on Janne Koskela ja tällä kertaa toimin oppaanasi. Aloitamme tutustumalla 10 käskyyn. Käsittelemme siis Jumalan sanaa lakina. Lutherin katekismukset alkavat 10 käskystä. Käskyt asettavat ihmisen luojansa edessä oikealle paikalle. Tietäkää, että Herra on Jumala. Hän on meidät tehnyt ja hänen me olemme, hänen kansansa ja hänen laitumensa lampaat. Meidän elämämme on kokonaan Jumalan lahja ja me olemme hänen edessään vastuussa siitä, miten ja mihin tätä lahjaa käytämme. Olet varmasti joskus ostanut tai saanut tai hankkinut jonkun laitteen, jonka mukana oli käyttöohje. Käyttöohjeessa laitteen suunnittelija kertoo, miten laitetta on käytettävä ja miten sitä ei saa käyttää, jotta se toimisi oikein niin kuin pitääkin. Elämä on Jumalan lahja ja 10 käskyn laki on elämän käyttöohje, jonka suunnittelija on liittänyt suunnittelemaansa ja valmistamaansa tuotteeseen. Näin käytettynä, näillä ehdoilla elämä toimii ja kukoistaa. Ja jos elämää käytetään ohjeiden vastaisesti, se rikkoutuu ja menee epäkuntoon. Valmistaja ei voi vastata vahingoista ja tappioista, joita syntyy, jos tuotetta käytetään käyttötarkoituksen vastaisesti. Elämän käyttöohjeena Jumalan lakikin on evankeliumia. Suuri rauha on niillä, jotka rakastavat sinun lakiasi, eikä heille kompastusta tule, sanotaan psalmissa. Käyttöohjeena laki ohjaa minua oikeaan. Minun tulee etsiä kaikkea hyvää elämääni yksin Jumalalta, huutaa häntä avukseni ja kuulla hänen sanansa. Minun tulee kunnioittaa ja tukea toisen ihmisen elämää, siveyttä, omaisuutta ja mainetta. Lyhyesti sanottuna, rakastaa Jumalaa yli kaiken ja lähimmäistäni niin kuin itseäni. Ja niin kuin Jeesus sanoo, näissä 2 käskyssä riippuu kaikki laki ja profeetat. Hebrean kielessä käskyt eivät oikeastaan edes ole imperatiivimuotoisia käskyjä. Sinun pitää, sinä et saa, vaan indikatiivimuotoisia toteamuksia. Sinä et varasta, sinä et tapa, sinä et pidä muita jumalia. Ne ovat kuvausta siitä, miten Jumalan kansa elää, miten Jumalan omat rakastavat käytännössä. Jumalan laki on käyttöohje, mutta samalla se myös suojelee minua itseäni. Kenelläkään ei ole oikeutta riistää minulta uskoa kolmiyhteiseen Jumalaan eikä Jumalan palvelusta. Kukaan ei saa myöskään vahingoittaa minua fyysisesti tai henkisesti, ei käyttää minua hyväkseen seksuaalisesti tai taloudellisesti tai mitenkään muutenkaan, ei anastaa omaisuuttani, eikä tahrata mainettani. Se, joka näin tekee syntiä paitsi minua myös minun luojaani vastaan. Ja siksi Raamattu sanoo, että synnin palkka on kuolema. Lain tehtävä on suojella elämää ja ohjata oikeaan. Mutta sen tehtävä on myöskin tuomita ja kauhistaa syntistä ihmistä. Lain tehtävä on saada meidät kysymään, minä viheliäinen ihminen, kuka pelastaa minut tästä kuoleman ruumiista? Tässä tehtävässään laki paimentaa meitä synnin kuoleman tautia sairastavia etsimään parantajaa, armahtajaa, vapahtajaa, syntien anteeksi antajaa itsemme ulkopuolelta. Laki ajaa meidät suuren lääkärin Kristuksen luokse. Jeesus voi pelastaa meidät.
Hän voi parantaa, armahtaa, vapahtaa ja antaa synnit anteeksi. Katekismuksessa uskon tunnustus on evankeliumin vastaus ja lääke syntisairaille. Laki saa meidät kysymään, kuka sitten voi pelastua. Ja Jeesus vastaa, mikä ihmisille on mahdotonta, se on Jumalalle mahdollista. Ja tämä on siis uskon tunnustuksen aluetta. Mukava kun olit mukana. Ensi kerralla sitten käymme käsiksi ensimmäiseen käskyyn.